Tähän on muokattu aika hyvin tätä kenttää. Siis tähän 9.8 vai? Joo, Toi on ihan toi luoteiskulma on täysin erilainen. Itse ei oo niin NS-vittumainen pelata niinkö. Ei, siis sinne ei nyt me enää TD-listu sinne taakse. Siis tossa on kumpu tossa B3, C3 ja D3 ja sitten tossa on pienempi kumpu tossa C1, C2 välillä. Joo, pitää käydä kattoo, sit kun on semmonen tankki, millä vittii mennä sinne. Mihin sä muuten meet? Voi se. Okei, mä menen tähän. Tee 3000 spottidamaa. No ja. Tääkin on tää pohjoinen muuttunut ihan täysin. Tossa on toi... No tuossa tuo. Niin siihen ei pysty... Sinne taakse pystyy mennä piiloon, ettei pysty keskeltä ampua sinne. Minneipä ota valoja täällä. Perse. Hau. Se kuulee taas jotain toi herra tuolla. Tuolla tuu puu. Tuo jossain noista puskissa tossa. Tossa G0 jossain puskissa. Siellä kato. Mäkkiä meni piiloon. Joo. Näytäis lähde vähän puskemaan. Valois. Joo. It's a trap! Mä oon kans. Siellä se on. Mä sanoin, et siellä on joku istuu siinä kulmalla. Oh, get wrecked, fucking noob! Есть пробитие. Night. Пробитие. Oi, fragi, toinen fragi, please. Yes! Tehtävää! Есть пробитие. Lipas. Mutta tästä pystyy peruuttaa ylös tästä. Пробитие. Miksi sä haluat peruuttaa sit ylös? En mä tiedä. Superpersu tulee mun päälle. Kattokaa superpersu. Mulla on vielä 15 sekkaa. Mä vaihoin tähän muuten takaisin vaan epäautolla oltu. Älä. Sama, ampukaa nyt niitä. Mä haluan spottidamaa. Ja tuolla takana mun pitäis tulla sinne, kato. Lähtee sit tulemaan. Älä nyt unohat sen spottidamas kyllä oikeesti. En. Пробитие. Готов. It's a trap! Yläkerta on sitten entinen, että... Mä käyn hakemaan. Joo. Mut me voidaan mennä kato sinne ja lähteä sit takaspäin, jos Joo. rupee näyttää. Toi sentti on tossa. Se varmaan kattelee vähän beissiin päin. Toisella proto jossain. Hyvä, lipas. Joku ampus minua. Juu. Se on se proto. Se on tuolla ylhäällä. Vittu kun en vetänyt hiittiä. Vielä 20 sekkaa. Есть пробитие. Träkkälätty. Mä menen spottimaan sen uudelleen. Penas. Mä en pysty ampumaan vielä. Mä menen sinne sitten. Mä liikun sillä, että mä pystyn ampumaan.
Joo, No niin, tähtäin modi rotto. Vittu, siellä on Arta. En pysty ampua Artaa. Miksi mäkin? Есть пробитие. It's a trap! Joo, mä tähtään siitä. Ohi. Ersen reikä. Vittu! Sori, en kerennyt. Vittu. Lipas. Tämmös selvitä. Точность быть снижена. Наводчик контужен. Разброс увеличивается. It's a trap! Me nyt voitetaan tää. Mä menen rämmättö Arta. Top Gun! Saankohan me rämmätty se henget? Mä lähdin kattoo tot 5.4 modia tuolta. Ei toi oo rämmi. Ei se ihan saa takaperin kiinni. Ota nyt se Top Guni sieltä. Onneksi se latas. Eipä.